Ollaan 80 kertaa tänään. Heti alus terve Pepe, heti alus olla valmiina. No, tiputa vähän, varmaan jo. Jes, Aaron paikka. No, oma paikka vaan. Se on toi 9. Come on. No, tipu jo, no. Otso. Kapu miettii. Ilo, missä aloitteet? Jani reagoi. Varo, jatkumaan. Paljon nopeammin. Missä oli meidän evä? Otso, se on niitten heitto. Otso, muuten. Porrasta kunnolla, se on niille koko ajan kaverit siellä. Ihan koko ajan tätä seluttaa. Vas, tiputa! Oikeesti pullojen taakse. Hei, tonne noin! Varo! Te puhetta jäätkö, mun ei pidä huutava teijä! Viivalla samaan. Viivalta. Janne. Lyötäs huoli. Jos topparit tosi paljon kovemmin, nyt on vähän sen kuuntelessa. Vähän sen epämääräinen, se ei oikein tiedä, kelle se niinku tulee. Otto, siivotaan, se tulee nopea helppo. Varo, 2 tulee. Otto sattuu. Mitä liikkuu sinne päin vaan, Pepi? No, älä mene. Anni! Nopeammin, Eino! Iske siihen. No, me boss, selas, hei! Ei jää! Mitä? Renni, me mukaan. No! Kapu. Yritetään saada se pallohallinta meille, eiks niin? Nyt on vähän sääläämistä tää peli. Jasi, hei! No, tipu, no, come on nyt, hei! Hieno Kasper. No! Kolmas koko ajan, niin sanoin. Yes, oma paikka jo, no, oma paikka. Raspan!
Sanoa. Lask, seuraa oma selkä. Liikku. Otto, ei oo mihinkään, Otto! Ihan rauhassa, eiks niin? Ei oo mihinkään kiire. Oora, lähemmäs vaan sinne niin. No, liuta vähän. Laittaa toisella, laittaa toisella. Saara liikku vaan, anna pikku prassi. Closer, no, number 8. Tuomari, jos lähtee viivat, niin se voi olla paitsio, eiks niin? Meni, otta. On mennyt 2 jo. Joo, mutta jos on rankkari ole viivalta lähtee Ja boksi syötyä paitsi aikana. ei oo puolen kentän. Niin. Tuli sieltä boksi sisään se pelaaja. Hyökkäjien huolella nytte! No, nosta jo. Keskikenttä nostaa. Nosta. Tekoihin. Es. Hyvä Liimo, hyvä. No, tippu jo, oma paikka. Varo! Hei Milo! Tuo! Hei, Pate Noel, ottakaa siinä Ahkera Valkonen! Varo, 2 tulee. Pallo Valkonen, hei! Ihan selvä paitsio, pitää olla huolellisempi. Ja se mitä hei, paitsi oli, pelaa Pepe! Janne, mieti mitä sä puolustat. Aluetta, miestä, Pepe, jos olet Janne, väärässä, Janne. vielä seisoo, kun pelaa palloa. Eiks niin? Haluaa pelaa koko ajan. Ja Saara, nope, hei. Huolellisuutta siellä viimeistelyssä! Aaron, vaihto! Oli kohti! Ottaa tippu keskeen, tuli kärkeen. Joo, vastaan. Kristian, kapu yhdessä. Vasta Noa. No, meni vaan, meni. Hyvä Noa. Vespote, anna pressi vaan. Rami liikkuu vasen. Vespote, tiputa. Seuraava. Closer, Noah. Okei, Eino! Tup. Closer to number 8, Noah. Closer. And then down the line. Run right down the line.
Ees Ilmo tippu kans! Ees Joppate! Ees liikkuva! Ilmo kans! Mukaan! 8, number 8. Otso, tiputa! Noel, tipu vaan! Watch where number 8 Pyydä is. Kasper, pyydä! Noah. Jees, Pate, sunno! Noah. Jees, hyvä duuni! Nyt on pakko seuraa! Ylös vaan! Juo, mene! Todellisuutta Kasper. Pate, älä mene yksi! Tipu vaan! Eevi liikkuu vaan! Otso, Kama liikkuu, hei! Hei! Valkonen, kuunnelkaa! Yhtään palloa ei tuu harmiksi, eiks niin Leevi, Ride, Bruno? Jokainen maalipaikka pitää ansaita, kamakundi! Kristian miettii! Kerätys! Here, Bubu. Adam. Here. Give to Mama. Give to Mama, Bubu. Pate, heti jos me saadaan pallo, niin pystyy. Heti. Noel, pois tuolta, tota äijä vielä. Oisko täällä toinen pallo? Yeah. Wow. Okko, oma paikka muistaa. Rauha! Pääsi vielä. Bruno seuraa tilanne. Ees Otso, niin nopea päylös. Ja helposti Leevi Kristian kapuu! Vielä vaan, voita takas. Sun nokko, sit Tomille. Voita vielä, sunno. Sama Leevi! Voinaa. Otso, jos sä löydät Sampo tai Pate menossa pystyy tuolta joo, niin silloin laita vaan. No, Kristian laittaa. Jos ei mitään paikkaa on vielä Pepe ja mitä hätää? Andi. Ei ohi vielä. Nopea, nyt on kiire. Oh!
Otto, nosta vähän, mutta kato koko ajan se selosta. Noel, ei tarvii tolppaa, ota oma jätkä. Seuraa! Alkaa juosta tänne, nää tulaa! Hei, tosi hyvä peli, tässä on mitään hätää vielä. Korvat auki nyt. Jos alkaa suunnastaa jotenkin, niin enemmän Jenni, älä mene yksin, sä oot ihan yksin siellä. Näetkö siellä mun käsi? Mä oon kautta. Noa! Otto! Mä soisin Vehko. Ilma, siellä keskellä kiinni, siellä kiinni vaan. Ja kaiken lisäksi Pirkko. No Sappa, no se on oma laita vaan. Tämä on Peppe, tässä on aikaa vielä jäljellä, mitä hätää vielä nyt, jatketaan vaan! Ja pallo täytyy olla jo. Bruno, älä oijoo! Ilma, liikkumaan! Ei mitään, tippu vaan! Tippu ja liikkuu oikealle! Jes, katki vaan, ehit siihen! Jes, hyvä! Eikö se ollut kaikki? Nyt Semi jätkät nyt, hei! Tässä on aikaa vielä, mitä hätää? Valkonen, sisä vaan. Tuvaino vielä. Meille vaan. Varo, Seino! Jees! Loistava aikaa! Reagoi! Ilma, anna vaan! Kristian jää hidastaa se hyökkäys. Jää vaan, tuva Otso, eteenpäin. boksiin! Siinä on hyvä. Tuomari varmaan määrää sen. Kentälle. Hei, pas, boksi. Janne, ketä sulla on kiinni? Näytä kädellä. Yes. Hyvä puoli. Se oli hyvä veto ilman. Ilmo Aaro mennyt, ylempää kiivaa. Eino. Sama tulla pelaaja. Jes, kierrätys pois Lenni, kierrätys pois. Ilmo. Jes, voita vielä, voita. Samppa, kato se oma laita vaan, älä nouse sinne. Andi, pidä yksinkertaisena Jouko. Jos ei oo prässi, eiks niin? Mieti vähän rauhassa mitä halutaan tehdä. Joo ja hyvin siihen keskelle. Sen jälkeen neuvot mitä halutaan tehdä. Jes, Vaaron.
Samalla kato pelaaja. Janne! Aivan. Pidä se pallo kaukana vastustajasta, joko? Nousee nyt! Milo. Ne on varmaan jo aika hyvät paikat, ei se tarvitse mennä ihan sinne. Sit kun mä sanoin, että älkää kysy, kun toi on saakeli ärsyttävää nyt. Mä yritän keskittyä peliin, mä sanon kyllä sitten, kun menette kentälle. Yes, hyvä. Löydä tilaa! 30 sekkaa menette kentälle, joka ikinä kun on mennyt kentälle, niin valmistautuu nyt mennä kentälle. Se on 30 sekkaa aikaa. Mä sanoin kaikki. Jos pystyy pelaamaan. Okko, tipu vaan reilusti, antaa olla siinä. Aaron liikkuu kans! Okko, odota on. Pidä vaan EVC, no! Kärjet ylemmällä. Mulla meni oikeassa altapakissa. Oot mennä oikein muualle. Ota menee kärkeen. Ei pelata kahden kärjet. Saa muutama liike ja sitten kerrotaan. Juno! Vaan kapu siihen tilaan. Joo, seuraat meidän tilanteesta. Hyvä pallo, Brune! Oikein Okei, yes, no vaihtoa! Lenni Ilmo vaihtoa! Eikö se ole toista laittaa? Eikö oikea laittaa? Mene! Kaikki noiden maalit on ollut tyhjä. Tohon noin, Lenni, tohon noin. Ei liikkää! Jos ei löydy pelattavaa, niin heitä pitkää! Siellä vartio omaa pelaajaa. Eino vaihtaa. Hieno maali, Bruno! Milo! Duuni alaspäin, PPI!
Lähetä kiinni, Ville, lähetä kiinni. Hienosti pelattu. Avauskoneen. Pallosta huoltaa! Eli yksinkertaista! Runo! Christian. Mieti vähän tasapainoa samalla. Christian, mieti samalla kun hyökätään, niin myös tasapainoa. Otto reitti! Pallosta huolta, Bruno! Yes, hyvä yritys! Huomenna kentällä. Mennä vaan kesken. Vide! Oliko sisällä jo? Oliko sisällä jo? Ei ollut. Christian, loistava tukki, Vide! Esva Kaspar! Vide, rauhoittu, älä lähde mukaan siihen! Eevi, sä voit kokeilla tän. Vai tulee sukille, pysy kärsivällisenä, eiks niin? Ihan rauhassa vaan. Napu! Eelis, miettikää mistä voitte lähteä lähempää maalivahtiin, jotta te olette vaarallisempia. Miettikää! Mene vaan lähemmäs, mene vaan Kapu lähemmäs! Bruno! Eevi, mene sinne laitaan. Christian, tussakin. Eva. Tuva pois, tuva.
Responde, prässi vaan, prässi vaan! Niin ylös kun pystyt. Pystyt tän laidan, hei. Ei mitään asentoa. Eli. Eka tilanne. Siirrä tänne laitaan päin. Ja ei siinä ole keskelle. Tässä eteenpäin. Tossa. Janne, mieti miten voit olla hyödyllinen. Kasper, Otso! Vaihtoon! rauhallisena. Kärsivällisesti vaan. Rohkea Kasper! Ja nyt tehdään Pepe, tehdään yksi maali tästä näin nyt! Pallo Pepe! Se on eka puolen 2.